Do you have time to talk about Volkswagen Golf 4 SUV? No joo, no vitsi. Joo, mä nyt laitoin siihen ne kesävanteet alle ja mua aluksi vähän huolestutti, että mahtuuko ne pyörimään sinne, niin katsoo takaa. Ja tulee aika hyvin tuohon kaarelle. Sama on tällä puolella. Mutta nyt mennään siihen Inte-ongelmaan. Mä en muistanut, että Golfi olisi tehnyt neloskoppasta City-maasturina. Kuten näkee, niin siinä on ihan järjetön kaariväli ja maaväli. Mitataanpas ihan huumorilla. Näkeekin, että jos se nyt vaikka madaltaisi tuohon kaarelle asti, niin näkeekö siitä mitä? Siitä pitäisi semmoinen about 10-11 senttiä madaltaa. Ja maavaraahan meillä on nyt näkeeköhän siitä? No sormen nyt ainakin näkee taas. Melkein 30, tarkennan nyt saatana, 28 senttiä. Ja käydäänpäs nyt ihan huumorilla, kun meillähän on tossa se X1 ja City-maasturi. Ja käydäänpäs vähän vertailulle mittailemassa. No niin. X1 takakaare renkaan välissä karkea arvio. Karkeimmitta semmonen 9 senttiä. Maavaraa. Vielä kun tarkentaisi tosiaan. 26 senttiä. Eli meidän Golfista tulee korkeampi kuin tästä Bemari X1, joka on niinku ihan City-maasturi, vaikka onkin tommonen pikkunen. Niin, ei kai siinä. Niin. Tai sitten voihan se olla, että ne on myynyt mulle, mikä se oli, Country Golf, joka on se City-maasturi, mutta onhan se ihan oikeasti järkyttävän korkea tuo kaarenvälikin. Ihan jäätävä. Vai onko tää nyt se kunnon antistanse? Lähdetään uutta tyylisuuntausta rakentamaan. Että jep, mutta semmonen oli tämän päivän ilosanoma, että